2, 1, juosta! Pikkusen näyttää minusta siltä, että korkkarisankaritta siellä on ottamassa pikkusen kaulaa. Ai kun herkkästä, kun ruusujen kanssa tullaan. Se on vähän niin kuin alttarille juoksis. Tai sieltä pois. Juoskaa! Tässä siis panoksena maine, kunnia ja pronssitila tämänpäiväisessä kisassa. Nyt pikkusen olisi naisrunnin syytä kiristää. Tää on vähän niinku eilinen Ruotsi-Suomi naisten viestissä. Oho, nythän läks. Täällä onkin tapahtunut vaihtorikko. Eli kapula jäi matkan varrelle. Se tarkoittaa sitä, että tämänpäiväisessä korkkarijuoksussa naisrun on saavuttanut itselleen pronssitilan. 2, 1, juoska! Ai. Aivan loistavaa taistelua. Joko meillä on se tilanne, että ankkuriosuudet on liikkeellä. Tässä puolikkaan radan mitan voiton. Aivan loistavaa. 2014 nainen tapahtuman korkkarijuoksumestareita ovat Humpulan iloiset naiset. Onneksi olkoon.